Antti Vaalas, moi. Koobran puttereita pitkästä aikaa. Mies muistii Koobra tehnyt puttereita ja nyt kun ne tekee, niin näissä riittää tätä teknologiatarinaa. Tässä on ensinnäkin niin kuin kaksi eri mallistoa, että täällä on tällainen vintage-mallisto. Siinä on tuollaisia niin kuin perinteisiä malleja, niin kuin Anseri ja muuta. Ja se on niin kuin Koobran tulkinta niistä. Niissä on niin kuin hieno sellainen sick face, palataan siihen just. Mutta sitten meillä on tämä, mikä mua oikeasti kiinnostaa, niin tällainen 3D-mallisto. Eli siis 3D, jota mä en niin kuin osaa niin kuin tietenkään ymmärtää mitenkään sitä niin kuin prosessia. Mutta tässä käytännössä tarkoittaa sitä, että täällä on tällainen, tässä lukee oikein 3D-printit, niin täällä on tällainen säleikkö. Ja koska se on tehty sillä niin kuin 3D-teknologialla, niin se on kevyempi. Eli niin kuin sitä painoa pystyy siirtämään enemmän tänne kehälle kuin vielä niin kuin aiemmin. Eli esimerkiksi tämä malli, joka on mua kiinnostaa, niin on Grand Sport 35 tässä. Niin vaikka tämä on tällainen niin kuin vähän bladimäisempi, niin tässä on niin kuin sitä vakautta sen verran kuin on perinteisessä malletputterissa. Eli nyt jos kuvitellaan niin kuin tilanne, että meillä voi olla niin kuin tällainen vähän niin kuin siroman näköinen putteri, mutta se on pelaa niin kuin tollainen isompi malletti, niin sehän on niin kuin jotain. Ja sitten näissä on vielä tämä tällainen sick face, niin se tarkoittaa sitä, että kun meillä on Cobralla on Bryson DeChambeau, kaikki tietää, että hän on vähän erilainen kaveri, niin Bryson on putannut pitkään sickin puttereilla, niin sick on tehnyt tämän lyöntipinnan Koobralle näihin. Ja näissä on niinku vaihteleva nostokulma, eli tässä on niinku 4 kerrosta. Tuo ylhäällä on 4 astetta, 3 astetta, 2 astetta, 1 astetta. Ja silloin on se merkitys, että jos sä oot kaveri, joka puttaa enemmän kädet edellä, niin sä osut tuolla niinku ylemmällä kohdalla, niin silloin siinä on niinku enemmän sitä nostokulmaa. Ja sit jos sä oot kaveri, joka puttaa enemmän niinku heilahtaen, ikään kuin vielä enemmän ylöspäin, niin sä osut enemmän tuolla alaosalla, niin siinä on vähemmän nostokulmaa. Niin lopputulos on se, että joka kerta osut sä ylhäällä tai alhaalla, niin se pallo lähtee aina sellaiseen niin kuin 1,5 asteen nousuun, joka on ideaali puttaamiseen ja sitä kautta rullaamaan hyvin. Eli mä otin tämän Grand Sport 35 tähän, ja mistä toi 35 tulee? Se tulee siitä, että tää ei ole niin kuin face balance putteri, vaan tuossa on vähän toi niin kuin kärki alhaalla, eli kärkipainon, eli 35 asteen kulma. Niin se miellyttää mua ideana, että mä haluan, että mun putterissa on pikkasen sellaista flowta. Ja mä tosiaan tykkäsin tästä, kun tää on vähän sirompi, mutta sitten kun mä puttaan tällä, niin tässä on tosi vakaa fiilis. Ja se siis kaikkihan tuntuu tykkäävän näistä niin kuin isoista, paksuista gripeistä. Ne on niin kuin ollut niin kuin ihmisille tosi hyviä, kun ne niin kuin periaatteessa ottaa vähän sitä niin kuin turhaa käsien niin kuin tekemistä pois siitä putista. Eli tosta. Se ei ole siellä päinkään, mutta pistetään se greenin piikkiin. Tuossa. Nyt meillä on linjatiedos. Tosi vakaa osumalla ja pallo lähtee niin kuin saman tien rullaamaan hyvin. Itse asiassa niin kuin, mun täytyy tosissaan niin kuin harkita, että mä alan siirtyä tällaiseen putteriin. Vielä jos mä vaan totun tähän paksuun grippiin, niin tää on tosi jees juttu. Mulla on tässä tällainen Agera-malli ja mä voisin veikkaa, että tää on niinku suosittu näissä, koska tässä on tää tällainen muoto, joka on viime vuosina ollut aika hitti. Kutsutaan niinku periaatteessa Spider-muodot. Tää on niinku face balance putteri, eli tarkoittaa sitä, että toi lyöntipinta on suorassa. Se ei ole lähtökohtaisesti mun juttu, mutta moni tykkää tästä, koska ikään kuin se yksinkertaistaa asioita, että se on vaan annat mennä edestakaisin suoraan, ettei tarvi ajatella että yhtään, että olisi mitään kaarevuutta. Otetaan taas muutama tällä Agerella, vähän tällä pidempi putti. Saadaanko me rullaa tää hyvin. Tämä mailla hyvä puoli on myös se, että tuolla on tuollainen niin kuin, tuossa on tuollainen tyhjä tila, joka on jo mielenkiintoinen sinänsä kattoo. Ja sitten siellä on sellainen pitkä linja, joka auttaa tässä niin kuin tähtäämisessä ja auttaa tajua, että se maila on suhun nähden suorassa. Vähän lisää vauhtia. Miellyttävä osuma palloa. Tuntuu siltä, että pallo lähtee niinku rullaa hyvin. Eli se ei lähde lentää, se lähtee selvästi ilmaan, että se ei niinku osu tuohon maahan, mutta niinku rullaa saman tien siinä pinnassa. Tosi jees. Eli näissä Koobran uusissa puttereissa, niin näissä on myös kaksi tällaista armlock-vaihtoehtoa. Eli armlockillahan nyt tarkoitetaan sitä, että sä otat
sellaisen niin kuin lähtöasennon, että mailan varsi on täällä niin kuin etumaisen käsivarren, että se on niin kuin ikään kuin lukittuna tänne näin. Ja niin kuin pelaajia on, Matt Kuchar on putannut näin pitkään ja nyt viime US Openissa Xander Schauffele puttasi näin ja totesi, että hän on vähän niin kuin, että onko se nyt ihan oikein, että näin saa putata, mutta kun se on niin idiootti varma, että se toimii niin hyvin se tyyli, niin hän päätti mennä siihen. Ja tämä niin kuin, mä voisin kuvitella, että kun klubipelaajat aina etsii jotain helpottavia hommia ja on niin kuin paksuja grippejä ja on vaikka mitä, niin mä ihmettelen, että mä en ole nähnyt useampia kokeilevaa tätä niin kuin armlock-tyyliä. Mä en ole sitä hirveästi testannut, mutta sellaiset kaverit, jotka niin kuin ajattelee, että pitäisi jotain uutta keksiä, niin kokeilkaa ihmeessä. Nämä on muuten lavat ihan samanlaisia, eli tässä on tämä Grand Sport, paitsi, koska armlockissa sun kädet on edessä, niin varsin ojaa enemmän eteenpäin, niin tässä on se vaihtuva niin kuin lofti tässä mailassa, mutta siinä on enemmän sitä loftia kuin perusputterissa. Sen takia, että sä voit nojaa käsivarsiin enemmän eteenpäin. Eli sä et niin kuin voi sitä armlockia vetää ehkä ihan joka putterilla. Ja nyt tää on ensimmäinen kerta ikinä, kun mä testaan tällaista. Katsotaan, saanko mä mitään järkeä tähän touhuun. Kyllä tämä vaatii harjoittelua, mutta sillä, että sä totuttelet tähän tyyliin, niin sä niinku rauhoittaa sun käsiä tietenkin. Sä et voi käyttää niinku ranteita yhtään ylimääräistä, mutta tämä vaatii totuttelua. Joo, no nyt mä löysin hei tyyli. Näin tämä toimii. Eli mun pitää pistää kädet vähän enemmän erilleen. Tuonne. Nyt se on niinku tukevasti tuolla kyynärvarressa. Pallon paikka vielä tuohon. Pitäisi olla pikkasen lyhyen pitää maailmaa. Tossa. Ei ainakaan pysty ranteella tekemään mitään ylimääräistä.